Sinähän sinä, Mikki Hiiri. Minä olin tuolla juuri kehittelemässä uutta konettani. Taikamatkustus, aikamatkustus, vauvatin koneet matkiminta. Me laitetaan vain yksi kohde koneeseen ja hän muuttuu vauvaksi iäksi. Vauvaksi iäksi? Mä aina haluan olla vauva. Sisään menee hessu ja ulos tulee vauva. Tai. Jukra, toi pitää vähän vaarallisen kuulosta ääntä. Morjes, nähdään toisella puolella. Hei, hei, hessu. Rasta! Ai saatana. Hessu, olen pahoillani. Luulin, että sinusta tulisi litalivauva. Mutta sinusta tulikin pelkkä vauva. Onneksi hänen vaippansa olivat jalassa. Muutenhan tämä olisi katastrof. Olisimme nähneet hänen mittavan peeniksensä. Hessu taisi paskoa housuun! Joo, tuli pikku hätämikki. Hei, ja laskekaa mut alas! Oi, nyt on puhdas olo, lisää paskoa. Paskoit sä jo uudelleen, hessu! Älä! No, niin pääs käymään. Maito, tahto, maito. Maidosta puheen ollen. Hei! Sieltä löytyi kaksi paria. Hei, hessu. Oi, miten söpö hessu. Miten sit on vauva tullut? Mä menin koneeseen. Nythän hessu sopii hyvin tohon kärryyn. Niin sopiikin, paremmin kuin ennen. Hän halusi olla ritari, mutta hänestä olikin vauvaritari. Ilman haarniskaa. Maitoa? Mutta ei anka tuota maitoa. Nisäkkö? Sori, se vastaa. Mä haluun ton pallon, Mikki, setä. Kysymysmerkkikö? Ei kun pallo tahtoo pallo. Anteeksi, en ymmärrä sinua, vauva hessu. Otetaan kysymys. No. No niin, lapsukaiset. Miten saamme tungettua tuon maidon tämän sisään? Tule vaan hakemaan. Kelpaako nyt herralle? Nyt kelpaa herralle! Maito on nyt täynnä! Joo, kai se on laktoositonta. On laktoositolerantti. Voi se oli vahingossa laktoosillista. Voi ei, hän piereskelee! Kuka tulee herättämään? Mikä vittu tämä on? Ihan niinku hessu, mutta pikkunen oikein näillä ollaanko tosi intoleranssi kuukava. Hänellä on laktoosiintoleranssia, juotimme hänelle maitoa. Maitoa? Se voi olla erittäin vakavaa. Maito! Kyllä en tiedä itse kokemuksen näitä. Antakaasko minä kokeilen pullauttaa siitä kaikki pierut pihalle, ettei pitkin päivää tarvitse päästellä. Tää pierä sen pierte pihalle. Hyvä. All done. Tyhjä on. Mutta kiitos, Pekka. Olen sinulle velkaa. Täs niin. Tämä laite on valmis. Tarvitsen vain yhden jutskan siihen, että voimme muuttaa hessun takaisin normaalikokoiseksi, jos on nyt edes toiveena. Mutta oppisiinini meni litistymään. No, nyt se on valmis. Katsotaan. Tai! Sori, mua vähän pelotti. Oot ihan paras pelle peloton. Voi ei, unohdin laittaa housut jalkaan.
Nyt te taas näitte minun vaipan. Härtynee suolen oireyhtymä. Joo, sanoppa muuta. Se ei ole naurun asia. IBS. Hyvät napset, muistakaa googlettaa. Joo, minkä nettisivulle ibs.com. Ja saatte lisätietoa tästä taudista. Ja voitte olla sitten nauramatta kanssalapsille koulussa, jotka joutuvat käyttämään vaippaa. Tänään mä paskansin vaippoihini kolmesti. Mutta Pekka auttoi mua laktoosi intoleranssin kanssa. Niin auttoi.